Tervehdys kaikille. Mun nimi on Maarit Vainio ja toimin täällä Hermannin koulussa tukioppilasohjaajana. Meillä on tällä hetkellä noin 500 oppilasta täällä yläkoulussa ja 30 tukioppilasta. Mun lisäksi mulla on työpari ja tänä lukuvuonna avuksi ollaan saatu nuoriso-ohjaaja. Moi, me ollaan Hermannin koulun tukioppilaat ja mä oon Linda 9B:ltä. Moi, mä oon Jenna 9B:ltä. Mä oon Ronja 9A:lta. Mä oon Antti 8C:ltä. Mä oon Anton 8C:ltä. Mä oon Niko 9C:ltä. Mitä tukarit tekevät teidän koulussa? Tukarit pitää välipaloa 2 kertaa viikossa ja teemavälipaloja satunnaisesti. Tukioppilaat leikittävät ryhmättävät seiskoja lukuvuoden alussa. Tukarit pitää kamuvälkkiä 3 kertaa viikossa. Tukarit järjestää erilaisia tapahtumia, kuten Halloween, jouluna jotain teemajuttuja ja ystävänpäivää. Tukarit leikittävät seiskoja. Täällä Hermannin koulussa järjestetään kamuvälkkiä 3 kertaa viikossa. Kaikki ovat tervetulleita. Toivotaan myös, että yksinäiset uskaltaisivat tulla myös mukaan. Kamuvälkillä voi pelata lautapelejä. Tai tutustua muihin oppilaisiin. Tai hengailla muuten vaan tukareiden kanssa. Kamuvälkät eivät ole kaveriporukoiden hengauspaikka. Hermannin koulun tukioppilaat pitävät 2 kertaa viikossa välipalaa ja joskus myös teeman välipalaa. Mitä saisi olla?